Joo, tervetuloa, Sam. Mistä me puhutaan Joo, tänään? kiitos, Sam. Joo. Mistä me puhutaan tänään? Eläin. Joo, kyllä. Eläin Eläin. tai lemmikki. Joo. Joo, pet kotona. Joo. Joo. Lemmikki. Joo, mä kirjoitan lemmikki. Tämä. Lemmikki. Sano. Say please. Lemmikki. Lemmikki. Joo. Pet. Kyllä. Hyvä. Okei. Onko sulla kotona, Sam, Ei. lemmikkiä? Mitä? Ei ole. Ei ole. Okei. Ei, mulla ei ole lemmikkiä. Sana. Minulla ei ole lemmikkiä. Tosi hyvä. Joo. Mulla ei ole lemmikkiä. Joo. Ja täällä on Teli. Tervetuloa. Kiitos. Joo. Oletko Teli? Mikä sun nimi Mitä? on? Joo, sun nimi. Teli. Anteeksi, Your ääni name. on Jehova kolo hono. Ahaa, okei. Okay. Mikä sun nimi on? Teli. Minä olen Teli. Teli, joo. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Okei. Okay. Teli, onko sulla lemmikkiä kotona? Lemmikkejä. Mulla on kaksi kisaa. Okei, hyvä. Joo, mulla on kaksi kissaa. Hyvä. Okei. Nusra, tervetuloa. Kiitos. Kiitos teille. Nusrat, kuuletko? Do you hear me? Joo. Anteeksi, kuuluu. Ääni on huono, mä en... Miksi? Moi. Moi. Onko sulla Koska lemmikkiä? Joo. hetkinen, koska minulla on kolket, eikä se ei sovi hyvin, eikä mä Joo. laitan pois. Joo. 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 Okei. Okei. Nusrat. Joo. Nusrat. Joo. Onko sulla lemmikkiä kotona? Ei. Ei, joo. Ei ole lemmikkejä. Joo, ei ole lemmikkejä. No niin, hyvä. Mikä se on? Kato. Katsokaa. Tämä. Kissa, kyllä. Kissa. Joo, hyvä. Entä tämä? Oida. Koira. Joo. Koira. Entä sitten tämä? Tämä on lemmikki. Mikä se on? Marsu. Marsu. Joo, eli se on marsu. Entä tämä pieni? Tämä tosi pieni. Hiiri. Hiiri, kyllä, se on kesyhiiri. Joo, se on lemmikki. Lemmikki. Kesy. Kesy. Ei kesä. No summer. Kesyhiiri. Joo, pieni. No entä sitten tämä? Mikä se on? Sama hiiri. Ei. Rat. Rotta. Joo, tämä on rotta. Se on isompi, bigger than this one. Tämä isompi, tämä on rotta. Joo, ei ole hiiri, rotta.
Kyllä. Ja vielä yksi tämä. Mikä se on? Tämä. Onko hamsteri? On. Hamsteri. Lemmikki. Hamsteri. Mä kirjoitan hamsteri. Okei. Nusrat. Nusrat. Joo. Haluatko esimerkiksi rotan? Haluatko rotan? Ei. Entä sitten tämän pienen? Ei. Mitä haluat? Kissa. Okei. Joo. Joo. Sä tykkäät. Joo. Kissoista. Joo. Joo. Okei. Hyvä. Eli ei rotta, ei hiiri, kiitos. Kyllä. Kyllä. No entä sitten Sam? Haluatko sä rotan? Ei. No, miksi? Miksi minä, ei? Minä joo. En tykkää. Joo, mä en tykkää niistä. Joo, en tykkää niistä. Joo, hyvä. Nyt kuka lukee? Vaikka Sam, voisitko lukea kaikki nyt? Joo. Kaikki sanat. Kissa, lue. Koira, marsu, kesuhiiri, rutta, hamsteri. Hamsteri, joo. Onko kissa hyvä? Sam, joo. On. Joo. No, minkä lemmikin sä haluat? Koira. Aha, koiran sä haluat. Joo. Joo, mutta sulla ei. Nyt ei ole joo. Koira. Joo, joo. Kyllä. Ja Suomessa voi olla, se on kallis. Expensive can be. Joo. Kyllä. Esimerkiksi mun miehellä on koira ja se maksaa 1200. 1200. Joo, aika kallis. Kallis koira, kyllä. Joo, mutta tämä esimerkiksi, tämä rotta, ei, ehkä ei ole kallis. Ei. Tai tämä kesyhiiri, en tiedä. Joo. Okei, hyvä. Eli Suomessa suomalaisella on näitä lemmikkejä. Kissa, koira, marsu, kesyhiiri, rotta, hamsteri. Okei, sitten katsotaan lisää. No niin, tämä. Mikä nimi? Mikä se on? Mikä se on? Kilpi. Joo, mä kirjoitan. Se on kilpikonna. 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 Onko hyvä lemmikki? Teli, Sam, Nusrat, Noel. Onko hyvä lemmikki tämä kilpikonna? Ajattelin, ei. Miksi? Miksi ei? Noel. Onko tylsä? Minusta joo, on tylsä minusta. Joo, on tylsä lemmikki. Onko sulla lemmikkiä? Joo, meillä on kaloja. Okei, okei. Tämä on akvaariokala. Joo. Miksi akvaario, Noel? Se on hyvältä kaunista. Katsoa joka päivä, kun menevät kotona. Joo, akvaario, eli joo. Tämä paikka. Joo, uh-huh. Eli missä tämä kala on? Akvaariossa. Akvaariossa. Joo, joo, eli sulla on
Sulla on tämä. Akvaario kala. Akvaario kala. Eikö ole tylsä, Noel? Ei, koska teillä on kiva nähdä. Okei. Okay. Joo, sä tykkäät katsoa. Joo. Joo, tykkäät katsoa niitä. Mm-hmm. Kyllä. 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 Okei. Okay. Ei, ei näe mitään. Pieni hetki, mä kirjoitan uudestaan. Akvaariokala. Joo. Okei. Okay. Eli suomalaisella voi olla tämä kilpikonna tai tämä. Sitten se. Mikä se on? Mikä se on? Sam, Noel, Teli, Nusrat. Onko se lisko? Lisko, kyllä. Joo, on. Lisko. Lisko. Ei usein, harvoin, mutta voi olla Suomessa. Joo, se lemmikki. Not often, sometimes. Seldom, mutta can be. Joo, voi olla kyllä. Lisko. Onko tämä hyvä? Onko hyvä lemmikki? Ei. Ei. No, miksi? Miksi ei? Mä pelkätän. Okei, okei. Mä pelkään liskoa. Joo. Pelkään liskoa. No, mikä se on tämä? Lintu. Lintu. Lintu, joo. Sen nimi on papukaija. Okei. Okay. Papukaija, kyllä. Mä kirjoitan. Onko tämä hyvä? Joo. Joo. Papukaija. Miksi, miksi Nusrat, se on hyvä? Papukaija. Kaunis, okei. Okay. Ja joskus se puhuu. Okei. Okay. Joo, se puhuu joskus, papukaija. Kyllä. Nusrat, lue nyt kaikki sanat. Lue. Kilpikonna. Lisko. Akvaario kala. Okei. Okay. Papukaija. Papukaija. Joo, haluatko sä papukaijan? Joo, haluan. Joo, kyllä. Ja sitten te puhutte suomea. Joo. Kyllä. Joo, papukaija, se on kiva lemmikki. Kiva lintu, kyllä. Okei, okay. Hyvä. Ja katsotaan lisää. Joo, ja tämä voi olla lemmikki. Mikä se on? Hevonen. Hevonen. Hevonen, joo. Joo. Joo, se on hevonen. Onko tämä hyvä? Moi, opettaja. Moi. Oletko i? Joo. I, okei. Okay. Onko hyvä lemmikki? Joo. Joo. On. Miksi? Miksi hevonen on hyvä lemmikki? Voit ratsastaa. Ratsastaa, joo. Joo. Harrastaa, ratsastaa. Joo, sä voit harrastaa ratsastusta. Kyllä. Ratsastusta, Noel, kyllä. Voit ratsastaa hevosta. Kyllä, hevonen. Okei. Okay. Ja tämä on joskus kotona. Siili. Hyvä, joo. Siili. Siili. Haluatko silittää? Silittää. Näin. Haluatko silittää sitä? Kato, silittää, eli silittää. Onko hyvä? Silitysrauta. Joo. Joo, ehkä ei ole hyvä. Koska... Miksi? Voi tulla kipeäksi, Noel. Jos sinä silität. Joo. Mikä on sinne?
can be, what is it? Can be sick. No, not sick. I don't know what is it in English, but jos kyllä, eli jos sinä silität sitä, joo, voi tulla kipeäksi. Kipeä. Kyllä. Tämä ei ole kissa. Ei ole kissa. Joo, se on siili. Onko hyvä lemmikki? Ei. Ei ole. Joo. No entä tämä? Mulla on kotona tämä. Mikä se on? Pupu. Joo. Tai kani. Kyllä. Tai kani. Joo. Pupu, kani. Mulla on kani kotona. No, minusta kissa on parempi. Että kani, en tiedä. Miksi? No, ei voi silittää. Se vain käy kakalla, pissalla ja syö. Joo, ei. Aina ei purrita. Joskus. Ei. Ei. Mutta on vähän tylsä. On vähän tylsä kyllä, mutta mulla on kyllä kotonakani musta. Mutta se on söpö. On söpö, kyllä. Mutta valitettavasti mä en voi silittää sitä. En voi silittää. Joo, se ei halua. It doesn't want. Ei halua. Joo. Ja tämä voi olla kotona. Can be at home. Fretti. Tämä. Joo. Noel, lue nyt kaikki. Joo, se on hevonen. Tai siili. Kani, pupu ja fretti. Joo, kani tai pupu ja fretti. Joo, tämä on söpö. Joo, söpö. Mä luulen, että se on kallis. En tiedä. I think like that. Joo, mä luulen, että se on kallis. En ole varma. Not sure. Joo, hyvä. Ja sitten... Katsotaan uudestaan kaikki. Again, one more time. No niin, Suomessa, suomalaisella, mitä lemmikkejä voi olla? Joo, puhu vaan. Kissa. Koira. Marsu. Marsu, hyvä. Kesuhiiri. Kesuhiiri, joo. Rotta. Rotta. Hamsteri. Joo. Hyvä. Ja sitten voi olla tämä. Kilpikonna. Tämä. Noel. Joo. Lipsu. Lisko. Joo. Ja tämä. Kala. Akvaariokala. Okei, ja tämä? Papukaija. Joo. Ja tämä? Hevonen. Joo, voi olla sun lemmikki, kyllä. Ja tämä? Siili. Ja? Kani tai pupu. Ja? Fretti. Fretti. Joo, kuka haluaa tämän? Who wants? Ei? Mä en. Miksi Noel? Sä et halua tätä? Mä pelkän eläimiä, minä en tiedä. Joo, ei ole tuttu. Joo. Ei ole tuttu. Eläin. Okei. Okay. Joo, siksi sä pelkäät. Tätä. Joo. Okei. Lemmikkejä ja mitä sinä teet lemmikin kanssa? Katsotaan. Eli tässä esimerkiksi tässä kuvassa mitä sinä teet? Mitä sä teet
Anta ruoka kissalla. Hyvä. Puhu ma. Mitä? Ma. Ma anta annan ruoka kissalla. Joo. Mä annan ruokaa kissalle. Hyvä. Ja sitten syöttää. Sana syöttää ja vielä ruokkia. Okei. Mitä sinä teet? Mitä sä teet? Syöttää. Mä? Se on sama. Joo. Annan. Mä? Joo, it's the same. They mean same. Ne tarkoittaa sama. Tämä, tämä ja tämä. Joo. Mitä sä teet? Mä syötän. Hyvä. Mä syötän. Kissaa. Joo. Mä syötän mun kissaa. Okei. Ja sitten vielä tämä sana. Mitä sä teet? Mä ruokin. Hyvä. Ruokin. Mä ruokin mun kissaa. Hyvä. Okei. Tai koiraa. Joo. Tämä. Ja tämä. Ne tarkoittaa samaa. They mean same. Okei? Okay? Yes. Okei. Okay. Joo. Hyvä. Sitten sinä menet kauppaan. Joo. Esimerkiksi sulla on kuka? Lemmikki. Mikä? Kata. Kani. Kani. Joo. Mitä sä ostaat kaupasta? Mitä ostat? Heinää. Kyllä. Joo, puhu Noel. Mä ostan. Okei. Okay. Mä ostan heinää. Heinää. Mistä? Kaupasta. Joo, ostan heinää kaupasta. Mun? Kenelle? Mun kanille. Ei kissalle, ei koiralle, kanille. Tai Marsulle esimerkiksi. Marsu, joo, tämä. Marsu, ja Marsulle sä ostat heinä, tai kanille sä ostat heinä. Okei, okay. Hyvä. Mitä muuta sä teet lemmikin kanssa? Pelaa. Ei. Minä leikin. Hyvä. Kissan kanssa. Joo. Mä leikin kissan kanssa tai koiran kanssa. Joo. Tai siilin kanssa. Okei. Okay. Leikin. Hyvä. Mitä muuta sä teet lemmikin kanssa? Mitä? To wash. Pestä. Hyvä. Mä pesen mun koiran. Joo, tosi hyvä, Noel. Mä pesen mun koiran. Esimerkiksi kerran viikossa. Vaikka joo. Kerran viikossa. One time a week. Joo. Pesen mun koiran. Kyllä. Okei, nyt I, voisitko lukea I? Ei. Nusrat. Anteeksi. I, joo, voisitko lukea? Okei. Mä annan ruokaa kissalle. Mä syötän mun kissa. Mä ruokin mun kissa. Ja mä ostan heinä kaupasta mun kanille. Kyllä. Mä leikin kissan kanssa. Joo. Mä pesen mun koiran kerran viikossa. Hyvä, kiitos. Ja jos onko sulla lapsi? Lapsi? Joo. Joo, yksi?
Yksi? Kolme. Kolme. Onko, joo, sun nuorin lapsi, kuinka vanha se on? Nuorin. Anteeksi, mitä? Joo, okei. Okay. Kuinka vanhoja sun lapset on? Mulla on iso lapsi on 13. Joo. Ja keskilapsi on 11 vuotta. Joo. Okei. Ja pieni lapsi 5 vuotta. 5 vuotta. Okei. Ehkä sä et syötä sitä, koska 5 vuotta. Esimerkiksi jos on vaikka 1,5 vuotta lapsi, jos pieni vauva esimerkiksi, sä voit sanoa, mä syötän mun lasta. Lasta. Ketä? Mä syötän mun lasta. Mä ruokin mun lasta. Joo. Miksi? Koska lapsi ei... Mitä? Ei? Ei syödä itselläsi. Joo, ei osaa. Ei osaa syödä itse, kyllä. Ja äiti syöttää, äiti ruokkii omaa lasta, kyllä. Tai sitten lemmikkiä. Joo, hyvä. Kiitos. Ja vielä tämä. Mitä sä teet lemmikkien kanssa? Mitä? Kävelen. Joo. Joo, kävele. Ulkoilutan. Mä ulkoilutan mun koiran. Mun koiraa. Joo. Mä ulkoilutan mun koiraa. Kyllä. Tai mä käyn lenkellä mun koiran kanssa. Voit sanoa, mä käyn lenkellä mun koiran kanssa. Tai kissan kanssa. Joo. Okei. Okay. Voinko sanoa, että myös mä kävelen koiran kanssa? Joo, mä kävelen koiran kanssa. Kyllä, kyllä. Mä kävelen koiran kanssa. Se on hyvä sinulle. Sinä kävelet. Se on hyvä sinun terveydelle. Mutta kun sinä puhut, mä ulkoilutan koiraa. Eli se on hyvä koiralle. Mm-hmm. Joo, kun sinä ulkoilutat koiraa. Joo. Okei. Kyllä. Voit kävellä, totta kai. Joo, kävelen koiran kanssa. Joo, mutta tämä on hyvä sana. Ulkoiluttaa. Ulkoiluttaa. Mä ulkoilutan mun koira. Okei. No entä tämä? Tämä on vaikea. It's difficult. Mä harrastan agilityä mun koiran kanssa. Joo, eli sinä opetat, you teach your dog, yes? Opetat erilaisia temppuja, eli tämä agility. Joo. Agility. Mä harrastan agilityä mun koiran kanssa. Ymmärrättekö? Noel, Sam, Nusrat, I, Teli. Do you understand? No? Joo. Yeah, like you teach your dog to do different things like that. Like kuntosali, like gym for a person, but it's
for a dog, different interesting yeah. things. Like, no niin kuin treenit, treenata, mutta ei ole tosi hyvä sana, treenata, opettaa, opettaa, kouluttaa, joo, tai harrastaa, tämä on hyvä, mä harrastan agilityä, se on agility, joo, jos haluat, if you want, jos haluat, ei ole pakka. Kyllä, ei ole pakko. Okei. Okay. Kuka ei ymmärrä? Kuka? Who doesn't understand? Kaikki ymmärtää. Okei. Okay. Mitä? Onko se tarkoittaa, että... että minä ja mun koiraan? Joo. Harrasta agilityä? Molemmat? Joo, eli koiran kanssa. Koiran kanssa harrastat, joo. Pieni hetki, kato. Kato, agility. Tämä esimerkiksi. Ja tämä. Joo. Ja esimerkiksi tämä. Onko nyt okei? Okay? Tämä agility. Yeah. Joo. Koira, sä opetat. You teach your dog. Opetat koiralle erilaisia temppuja. Temppuja. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Ja olisi vielä yksi kuva. Sä menet matkalle. Sä matkustat Espanjaan esimerkiksi. Joo, mutta koira ei mene Espanjaan. Mihin sun koira tai mihin sun lemmikki menee? Noel. It's not a prison. onko se hakin? Joo, paikka, se on eläinhoitola. Eläin, animal ja hoitola, hoito, taking care. Joo, eläin, mä kirjoitan, eläinhoitola, tämä paikka. Eli mitä sä teet koiran kanssa, Noel? Mitä sä teet? Viedä, verbi, sana, viedä, mä vien koiran eläinhoitolaan. Hyvä, mä vien mun koiran eläinhoitolaan. No niin, kyllä. Miksi Noel, miksi sä viet sun koiran eläinhoitolaan? Koska... mä menen Espanjaan. Kyllä, koska menen tai matkustan Espanjaan. Joo, mä menen Espanjaan. Entäs on akvaariokalat? Noel, joo, jos sä menet Espanjaan, mitä? Kuka hoitaa niitä? Who takes care? Mun kaveri voi tulla kotona, okay, tai hoidamaan kaloja. Joo, eli ei eläinhoitolla. Eläinhoitolla, joo. Joo, ei. Harrastatko agilityä sun lemmikkien kanssa, Noel? Meillä ei ole koira. Okei, okay, joo. Eli sä et voi harrastaa agilityä. Kyllä. Entä ulkoilutatko sä sun lemmikkeä? Noel. Ei mene. Ei tarvi. No need. Yes. Ei tarvi. Okei. Okay. No mitä sä teet niiden kanssa? Mitä sä teet?
Noel. Mä rokin mun kissa. Niitä. Mun onko sulla kala. Kissa? Mun kala. Onko sulla kissa? Ei. Joo. Eli sulla on niitä akvaariokaloja. No niin, sä ruokit niitä. Mm-hmm, joo. Syötät. Kyllä. Syötän. Syötä, ruokin, annan ruokaa. Annan ruokaa. Leikitkö Noel? Ei. Pesetkö niitä? Ei tarvitse pestä. Mutta akvaario. Joo. Pesetkö sä joskus sen akvaarion? Akvaario joo. Mä pesen ehkä kerran viikossa. Kerran viikossa. Tai kun se on liian likainen. Joo, okei. Okay. Kyllä. Eli ei paljon tekemistä. Ei no paljon much tekemistä. To do. Joo, ei paljon. Sä peset akvaarion joskus ja sitten ruokit sun kaloja, sun akvaariokaloja. Kyllä, hyvä. Kiitos Noel. Kiitos. Kenellä oli kissa? Nusrat, onko sulla kaksi kissa? Ei, mulla ei ole kissa. Mutta kenellä? Joo. Mulla on. Kuka? Sam. Teli. Teli. Joo. Sulla oli kaksi kissa. Joo. Mitä sä teet kissojen kanssa? Joka aamu mä laitan Markan ruokaa. Okei. Okay. Laitat niille ruokaa, eli sä ruokit, syötät sun kissoja. Joo. Entä tämä? Pestä. Mä pesen koiran, mutta kotona ei ole. Joo. Ei ole. Missä koira on? Missä sun koira on nyt? Teli? Mulla ei ole. Ahaa, okei. Okay. Entä kissa? Pesetkö sä sun kissan? Ei tai koskaan. Sun kissa? Okei, okay. Ei tarvi. Joo. Entä tämä leikkiä? Leikitkö sä? Joo, heillä on pieni hiiri. Okei, okay, pieni hiiri. Tämmönen lelu. Joo. Yes, lelu. Joo. Leluhiiri ja sä leikit sun kissojen kanssa. Joo. Okay. Kuvassa on pallo, mutta täällä ei ole. No joo, sulla on tämmönen pieni leluhiiri. Joo. Eli esimerkiksi tämä, mutta lelu, et toi. Yes. Joo. Tämä on kesyhiiri, tämä on lemmikki. Kissa syö tämän. Joo, mutta täällä ei ole hiiri. On. On. Tämä. En nähnyt. Okei, on kyllä, on. Mutta tämä on kesyhiiri. Kesyhiiri can be different kind of, what is it, mouse, yes. Eli voi olla lemmikki, a pet, yes, and can be also like wild mouse. Joo. Yes, and that is different, okay. Eli tämä on kesyhiiri, tämä on lemmikki, joo, lemmikki, eli sinä. Sä annat ruokaa sille, joo, ja sä voit leikkeä tämän kanssa, voit ulkoiluttaa. Kyllä, okei, okay, kiitos Teli. Entä Nusrat? Ei, Nusrat, sulla ei ole. Onko lemmikkiä? Anteeksi, mä en muista. Ei, mulla ei. Ei ole, joo. Sä haluatko koiran? Ei, kissa. Kissan, okei. Okay. Mitä esimerkiksi sulla on kissa? Okei. Okay. Mitä sä teet kissan kanssa? Mitä? Joo. Mä suotin syötän. Kissa. Suotan kissa. Mä syötän mun kissa. Joo. Mitä muuta? Mä leikin mun kissa. Kanssa, joo.
Kissan kanssa. Leikin mun kissan kanssa. Okei. Okay. Hyvä. Ja mitä? Ehkä, maybe, no. Joskus, sometimes. Jo. Joo. Mä, joskus mä pesen. Joo. Kissan. Joo. Kissan, joo. Pesen mun kissan. Joskus, joo. Joo. Ja mitä ehkä käyt kaupassa, ja, mutta ei heinä. Joo, joo. Mä ostin ruokaa mun kissalle. Joo. Joo, hyvä. Kyllä, mä ostan joo. Kaupasta ruokaa mun kissalle. Kyllä, kyllä, okei. Okay. Joo, joo. Sinun ei tarvitse ulkoiluttaa. Joo. Ehkä, missä se oli tämä. Ei tarvitse ulkoiluttaa, mutta kissa voi itse mennä joo. Ulos. Joo, itse se menee. Ei tarvi ulkoiluttaa, kyllä. Ja tämä. Jos sinä menet mihin? Italiaan? Joo. Joo. Mitä kissa? Mitä sä teet? Mä vien mun kissan eläinhoitolaan. Hyvä. Juuri näin, kyllä. Mä vien mun kissan eläinhoitolaan. Muistaakseni se maksaa yksi päivä 10, jos on kissa. 10, joo, euroa. If I remember right, jos mä muistan oikein, että kissa yksi päivä, joo, 10 euroa ja sitten koira 20. Oliko 20? En tiedä. En ole ihan varma, mutta voi olla, että yksi päivä maksaa 20 euroa. Onko kallista, Nusrat? Joo, kallista. On kallista. Esimerkiksi sä oot yhden viikon Italiassa. Joo. Joo. Ja maksat 70 euroa. Joo. Tai jos on koira? Joo, 140. 140. Joo. Onko hyvä hinta, Sam? Good price? Ei. Kallista on, joo. Kyllä, on kallista. Joo. Ja itse koira on kallis. Joo. Joo. Kissa ehkä ei. Se riippuu. Joo, se riippuu, millainen kissa, what kind of cat, or, mutta koira yleensä kyllä on kallis Suomessa. Joo, okei. Okay. No niin, ja siinä kaikki. Joo. Paljon kiitoksia. Joo, me puhuttiin lemmikeistä tänään vähän. Joo, kiitos ja nähdään ensi perjantaina. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Moikka.